Vielä kulttuurin. Tampereen teatterin syyskausi on avattu tänään. Teatterin suursatsaus Les Misérables-musikaali saa ensi-iltansa syyskuussa. Käytännössä kyseessä on Turun ruotsinkielisen Åbo Svenska -teatterin näytelmä, jonka kieli on vaihdettu suomeksi. Kansainvälisen suurteoksen laatuvaatimukset ovat korkealla. Koko teatterin henkilökunta on sitoutunut tähän laatuvaatimukseen niin kuin, tarkemmin kuin muihin näytelmiin. Ja siihen on käytetty aikaa siihen laatuun sitten aika paljon. Että, tekniikan osalta ääni, valotekniikka on oikeastaan kokonaan uusittu ja muutettu. Että. Samaten sitten tietysti tässä lavastustekniikassa, niin sitä on tehty semmoinen, sanotaanko, aikaa on käytetty ehkä semmoinen 3 kertaa enemmän kuin, niin kuin normaalissa näytelmässä. Ja myöskin sitten pukujen tekoon on käytetty aikaa huomattavasti enemmän.